Koulunkäyntiä ja opiskelua koskevassa lainsäädännössä säädetään monista lasten ja nuorten kannalta tärkeistä ikärajoista. Peruskoulun jälkeen aion varmaan hakea lukioon. Ajattelin yrittää mennä niin kuin lukioon, ainakin olisi yksi vaihtoehto. Lapsen oikeuksien mukaan lapsella on oikeus käydä koulua. Suomessa oppivelvollisuus nostettiin 18 ikävuoteen. Näin ollen peruskoulun jälkeen jokainen nuori jatkaa opintojaan yleensä toisen asteen koulutuksessa, eli ammattikoulussa tai lukiossa. Kaikki Suomessa vakinaisesti asuvat lapset ovat oppivelvollisia ja oppivelvollisuusikä alkaa sinä vuonna, kun lapsi täyttää 7 vuotta ja se päättyy siihen täysi-ikäisyyteen, eli kun täyttää nuori 18 vuotta. Se oppivelvollisuus tuo niitä oikeuksia oppilaalle, eli koulutus on maksutonta, joka tarkoittaa sitä, että oppimateriaalit, työasut, työvälineet ja tämän tyyppiset asiat, jotka liittyy siihen opetukseen, on oppilaalle ilmaisia. Sen lisäksi, jos opiskelija käy lukiota tai ammatillista oppilaitosta kaukana kotoaan, niin hänelle voidaan korvata matkoja kodin ja oppilaitoksen välillä ja myöskin sitten tarvittaessa majoitus voi olla ilmaista siinä. Rikosoikeudellinen vastuu rikoslain mukaan alkaa silloin, kun nuori täyttää 15 vuotta. Ja tämä tarkoittaa sitä, että 15 vuotta täyttänyt henkilö voidaan 15-vuotissyntymäpäivänsä jälkeen tuomita tekemästään rikoksesta. Toki se edellyttää myös syyntakeisuutta, eli sitä, että nuori ymmärtää tekonsa ja siitä aiheutuvan seurauksen. Nuoria rikoksentekijöitä rangaistaan lievemmin. Heitä ei lähtökohtaisesti tuomita ehdottomaan vankeusrangaistukseen eli vankilaan. Usein alle 15-vuotiaisiin voidaan kuitenkin kohdistaa lastensuojelullisia toimenpiteitä. Hän itse ja sitten vanhemmat varmaan kustantaa siihen myös jotain. Nuorten on hyvä muistaa, että he voivat olla myös vahingonkorvausvelvollisia omista teoistaan. Ja vahingonkorvausvastuu koskee kaikkia, eli myös alle 15-vuotiaita. Ja se vahingon voi joutua korvaamaan, jos on tehollaan aiheuttanut sen vahingon tahallisesti tai huolimattomuuttaan. Mutta siinä vahingonkorvauksen suuruuden arvioimisessa sitten otetaan huomioon sen tekijän ikä ja kehitystaso ja muut siinä tapauksessa vaikuttavat olosuhteet. Ja yleensä alle 18-vuotias joutuu sitten korvaamaan semmoisen vahingosta aiheutetun kohtuullisen määrän. Jos vaikka sitä kiusataan siitä nimestä tai itse ei tykkää, niin voisi vaikka ehdottaa vanhemmille, että haluaisi vaihtaa. No jos on vaikka korjannut oman sukupuolensa ja ei tunnu silleen niin kuin hyvältä siinä vanhassa nimessä, niin sitten voi vaihtaa sen. Jos nuori on täyttänyt 15 vuotta, niin hän voi itsenäisesti hakea nimenmuutosta. Ja on hyvä huomioida, että jos huoltajat ja 15 vuotta täyttänyt on erimielisiä nimenmuutoksesta, niin tämän nuoren itsensä sana ratkaisee asian. Eli huoltajat ei voi vastoin 12 vuotta täyttäneen lapsen tahtoa vaihtaa tämän lapsen nimeä. Ja lisäksi on hyvä huomioida, että myös alle 12-vuotiaiden osalta, jos lapsi katsotaan tarpeeksi kehittyneeksi ja sellaiseksi ymmärtää asian, niin myöskään hänen nimeään ei voida vaihtaa ilman lapsen suostumusta.
Uskonnonvapaus on taattu kaikille perustuslaissa jo ja ihmisoikeutena, ja se kuuluu siis kaikille, myös lapsille ja nuorille. Ja uskonnonvapauslaissa säädetään uskontokuntaan liittymisestä ja eroamisesta, eli uskonnollisesta asemasta. Alle 18-vuotiaiden uskonnollisesta asemasta päättää hänen huoltajansa yhdessä. Ja kun lapsi täyttää 12 vuotta, niin huoltajat eivät voi tehdä sitä päätöstä uskontokuntaan liittymisestä tai eroamisesta ilman, että se lapsi antaa myöskin oman kirjallisen suostumuksensa. Sitten seuraava ikäraja tulee vastaan 15 vuotta täyttäneiden kohdalla, ja 15-vuotias voi liittyä tai erota uskontokunnasta, mutta hän edelleen tarvitsee siihen sitten huoltajan kirjallisen suostumuksen. Ja sitten vasta täysi-ikäiseksi tultuaan lapsi voi täysin, tai nuori voi täysin itsenäisesti päättää uskontokuntaan kuulumisestaan. Ja se, mihin uskontokuntaan kuuluu, niin sitten se nuoren elämässä näkyy koulussa, perusopetuksessa ja lukiossa, että mihin uskonnonopetukseen hän osallistuu tai vaihtoehtoisesti sitten elämänkatsomustiedon opetukseen. Suomessa lasten oikeuksien toteutumista valvoo eduskunnan oikeusasiamies. Oikeusasiamies tekee tarkastuksia esimerkiksi kouluihin sekä lastensuojelulaitoksiin. Oikeusasiamiehelle voi tehdä myös kantelun, jos kokee, että omia oikeuksia on loukattu. Lapsiasiavaltuutettu puolestaan seuraa ja arvioi lasten oikeuksien toteutumista Suomessa ja pyrkii varmistamaan, että lasten asema ja oikeudet otetaan huomioon lainsäädännössä ja päätöksenteossa.